Mitä sä teet, Tomi? Eva, hold on, tee se juttu, mitä vittua sä teet? Tää otti mut kantoon! Mitä vittu? Ei oo Bavast, sen nimi on joku Bavastevan. Mitä vittu? Joo, mä en tiedä. Kaikista hauskinta on se, että mä en osunut kenenkään tossa fightissa. Mä en tehnyt mitään damagea, vaikka mä olin juoksi kaikkien läpi. Toi on joku ennätys. 200, nice. Jäi. Tää ei muuten. No oikein se edittää to. Ihut. Nää on ihan paskoja meinaa kaikki. Voit sä... Meillä vaan trollaa bublaan kohta. Ai, mä kyllä kuulemma. Te kaikki on tässä! Mä menin 3-8. En mä ja... Näin se toukset. Revauksen siellä. Joo. Third rating Mä tuun game. auttaa Vilppa. Mitä sä vittu tanssit? Mulla oli 2 Enää huomeita, kuka 2 tanssi? pikku Kuka palloraa. tanssi? Sen Tää äijä tanssii. Oi, kato ku pikkus. Kato nyt. Noniin. Ja Vitu 200. 69. Auta! Please, osuus on 1 HP! Ei, Dominik, mitä vittua? Miks nää ei oo mikään meidän seinä? Kaikki on... Voitte Se on vitun ukramaa. huono kapula. Tästä ihan huone tossa, Vilppa tossa kämpi 1. John Wick on lovi. Auttakaa! Nyt apua oikeesti. Apua nyt! Vilppa, Mitä kelle sä vittua? jäit? Tee kuolema! No vittu, täällä on joku John Wick vittu kapula. Se oli vittu 1 HP! Legit 1 vitun HP! En mä jaksaa. Joo. No niin, Dominik, missä vitussa sä Kenenkaan mä oot? pelaan? Äijä John Wick 1 Onko se siinä puskassa? En mä tiedä. No sen vastauksen. Ne on ihan paskoja vielä kaiken lisäksi. Kun veti 200 muhun tuolta toiseen puolelle mappia. Oh my god, toi on niinku... Ei siinä... Ei. Ei, älä vaan jää. Ihan iso! Se on tässä. Ei mitään tässä. Wow, that's very one side, vittu, joo. Mä en näis yritä Jäi 200! Mulla idätti just siihen sopii. Ei, mitä? Varo! Joku mä tiedän. Tok, saatana mun kannassa tok. Tää on kaikki näitten, miten? Miks nää kaikki seinät on tällä? Mitä vittua? Tää äijä mua kidutetaan täällä! Vittu, johon joka tapauksessa. Niin mitä tapahtui? Voitettiinko se? Mitä? Täällä taas aimbottiin vaan, tää aimbottaa, toi aimbottaa oikeesti, leikit. Ok, köyhä. Tää on ykkönen! Tää on leikit ykkönen! Oh shit! Se on pikkas se! Okei, se veti kala. Aivan topoina piikä! Mitä sä teet? Onks tää luvulla? Mutta... Ja 1 OP! Krakki! Tee Paum! jotain! Mitä Paum! Älä sitä siinä ammu! Paum! Puska ja Jani! Puska 50 HP Vilppa, voitti! tee jotain! Joo, pudota vaan. Se on tossa. Älä, äijä sä, mitä sä teet? Äijä toi ihan ilman shoti tälle. Mitä sä teet? Tukea, äijä sä äijä sä oot ihan LPS, mitä sä teet? Oikeesti. Mä sain kounisen boksi. Se jäi. Nice, ei pystynyt buildaa. Just klippas se. Mä laitoin tuo kouniin tossa, ei se voi tehdä. Hyvä. Auttakaa! Toi jo. Kuka tää on? Mä just yli 200 oikein. Kuka vittu toi oli? Ei se ampunut niinkään ruudulla. Siis mä elän jossain eri ulottuvuudessa kuin nää tyypät. Kummakin vaan levaa, anna se levaa toisen paskaa ja sä levaat mut. No niin, kummakin vaan levaa tässä.
Edittaa. Jäi! Räkki, ja ihan yksi loppu. Ja mä sain jokaisen, no niin. Ja missä oli tiimi? Okei, Dominik, missä? ajasko meidät kummakin vittu? Miten? Tukeaisherätys. Äijä vanhemmat rotate vittu, ai vanhemmat full boxasse. Vanhemmat rotate. Jäi! Vanhemmat rotate. Ei tukeaisherätys, Disgusting name. Oot sä good siellä? Sulla on kuitenkin medaljonkin aina puolella. No one! Vittu! T. Lodka Canova.